Legendaarinen mediamies Timotea Mikkonen ruotii Uudessa Seiskassa Yhdysvaltain presidentin vaaleja. Ja tokihan mies päästetään ääneen myös täällä Seiska TV:ssä, eli tässä analysointia Amerikan tapahtumista ja myöskin kurkistusta hieman sinne historian takamaille. Päästetään Timoteaa ääneen. Hyvät Seiska TV:n katsojat. Seurasin Yhdysvaltain presidenttikilpaa ensi kerran aktiivisesti 1960, jolloin 43-vuotias John F. Kennedy voitti nuorimpana koskaan vaalin Valkoisen talon isännyydestä. Ja se tapahtui todella niukalla erolla. Richard Nixon hävisi vain 0,1%. Ensi kertaa toteutetut televisioväittelyt vaikuttivat ratkaisevasti JFK-menestykseen. Presidenttiyttä kesti sitten 1000 päivää Dallasin diilin aukiolle saakka. Vuonna 1964 presidentiksi Kennedyn salamurhan vuoksi kohonnut Lyndon Johnson peittosi syksyllä itse vaaleissa senaattori Barry Goldwaterin, kiitos muun muassa pelottavan atomipommi TV-mainoksen. LBJ oli tosin ollut tiukoilla aiemmin kesällä jo demokraattien puoluekokouksessakin, kun Robert Kennedy muisteli veljensä kesken jäänyttä kautta. Aplodeista ei ollut tulla loppua, mutta kun valinta oli jo tehty, pelkät taputukset eivät riittäneet. Vuoden 1968 presidentinvalinta Yhdysvalloissa oli vuosisadan vaalidraama. Ensin maaliskuussa Johnson kieltäytyi asettumasta uudelleen ehdolle, sitten huhtikuussa pastori ja Nobel-voittaja Martin Luther King ja lopulta kesäkuussa senaattori Robert Kennedy salamurhattiin. Demokraattien puoluekokouksestakin tuli verinen, ja niin republikaanit valitsivat taas ehdokkaakseen Richard Nixonin, josta tulikin nyt Yhdysvaltain presidentti. Sama meno jatkui 1972. Toukokuussa ammuttiin kuvernööri George Wallacea, joka oli pyrkimässä demokraattien ehdokkaaksi. Wallace jäi loppuelämäkseen pyörätuoliin. Kesäkuussa Nixonin salakuuntelumiehet tunkeutuivat varmuuden vuoksi demokraattien puoluetoimistoon, ja marraskuussa Nixon voitti murskaluvuin vastaehdokas George McGovernin, joka oli joutunut kaiken kukkuraksi vaihtamaan varapresidenttiehdokkaansakin. Thomas Eagletonia oli joskus hoidettu mielenterveyshäiriöiden vuoksi. Watergate-murto johti 1974 Nixonin eroon, ja varapresidentti Gerald Fordista tuli virkakauden jatkaja. Vaaleissa 1976 Fordin voitti Jimmy Carter, jonka kampanja tosin oli kaatua muun muassa Playboy-lehdessä annetun haastattelun vuoksi. Siinä hän myönsi, että hänkin oli saattanut joskus katsoa kaunista naista vähän sillä silmällä, vaikka harras kristitty olikin. Televisioväittelyt tulivat takaisin myös 1976, mutta äänikatkos sekoitti debatteja ja senat menivät sakaisin etenkin Fordilta. Vuonna 1980 presidentti Carter oli jo ahtaalla oman väen keskuudessa. Senaattori Edward Kennedy piti elämänsä puheen puoluekokouksessa. Vanhat synnit kuitenkin painoivat sen verran Kennedyä, että Carter pääsi yrittämään toiselle kaudelle. Vaan lopputaistossa tuolloin jo 2 kauden Kalifornian kuvernööri Ronald Reagan otti vakuuttavasti ohjat käsinsä. Carter oli sortunut näpertelyyn ja iranilaisten kaappaus USA:n Teheranin suurlähetystössä hoiti loput. Reaganin loistava esiintymistaito ja varma johtamistyyli tuottivat tulosta vuoden 1984kin vaaleissa. Walter Mondale oli kuin vastaantulija. Esivaalivaiheessa oli kaiken kukkuraksi puolueveli Gary Hart jo ryssinyt naisasioissa. Viikonloppuheilastelu ei kannatuksen kannalta ollut hyvä asia, eikä edes vielä uuniperunoita oltu paistettu. Kiitos Reaganin selkeän linjan, kommunismi kaatui maailmalla aikanaan samaan rahaan. Vuoden 1988 vaalit jäivät historiaan siksi, että demokraatti Mike Dukakisen profiiliin ei istunut panssarivaunukypärä, vaikka miehen sukujuuret olivatkin antiikin sankarien Kreikasta. Ehdokkaan profiili ei saa olla naurettava missään päähineessä. 1988 Reaganin varapresidentti George W. Bush vanhempi nousi Valkoisen talon isännäksi. Tyynenmeren taistelujen lentäjäsankari toisti usein vaaliyleisölle: "Lukekaa huuliltani, ei enempää veroja." Ja se tepsi. Vaan toisin kävi jatkossa, 4 vuotta myöhemmin. Bill Clinton onnistui haalimaan kaikki mahdolliset vähemmistöryhmät taakseen vuoden 1992 vaaleissa, ja kun biljonääri Ross Perot Texasista otti 3. ehdokkaana 3. oikeistoäänistä, niin Bill ja Hillary muuttivat Valkoiseen taloon.
Republikaanien 12 vuoden valta-aika oli ohi. Billin vilkas seksielämä, etenkin aviovuoteen ulkopuolella, oli koitua hänen kohtalokseen. Vuoden 1996 vaalit olivat silti voitokkaat, koska Perot antoi vielä sivusta tukea viemällä ääniä tasavaltapuolueelta. Toisen maailmansodan veteraani republikaani Bob Dole jäi selvästi kakkoseksi. Clinton oli joutua eroamaan Monica-nimisen kesäharjoittelijan vuoksi 1998, mutta pokka piti ja valta säilyi Monica Lewinskista huolimatta. Vuoden 2000 vaalit jäivät taas historiaan sikäli, että Clintonin varapresidentti Al Gore sai enemmän ääniä, mutta vähemmän valitsijamiehiä kuin vastustaja. Ja niin alkoi, tosin pitkän kiistelyn jälkeen, George W. Bush nuoremman 2 kauden presidenttiys. Syyskuun 11. päivän 2001 terroristihyökkäykset muuttivat tyystin maailmanmenon. USA iski takaisin ensin Afganistaniin, Taliban-leireihin ja sen jälkeen oli vuorossa toinen Persianlahden sota ja lopulta Irakin valtaus, joka isä Bushin hallinnolta jäi tekemättä 1991. George Bush juniorin kannatus nousi välillä jopa 90% luokkaan. 2004 vaaleissa Bush voitti selvästi demokraattien John Kerryn, Vietnamin veteraanin, jolla oli ollut kauan pyrkyä huipulle. Senaattoria eivät auttaneet edes vaimon Heinz-suvun varat. Viime vuosina Bush juniorin kannatus on Irakissa räjääntymisen vuoksi hiipunut 25% tasolle. 2008 isäntäpari vaihtuu, kuka ties myös osat perheen sisällä. Vaaleihin on kuitenkin vielä yli vuosi ja 13 kuukauden aikana voi tapahtua paljon yllättävää ja merkillistä. Voin sanoa sen huoletta pian 50 vuoden vaalitarkkailijakokemuksella minäkin. Marraskuun 1. tiistai 4.11.2008 tulee olemaan jännittävä ja pitkä yö, kuten aina. Olen kokenut sen paikan päällä riittävän monta kertaa.